Oikein mukavaa vuotta 2018 vielä tämmöisen vähän perusvlogin puitteissa. Mä just itse asiassa tällä hetkellä uploadaan tuossa mun tämän vuoden ensimmäistä videota, minkä mä kuvasin. Uhuu, ensimmäistä kertaa studio-olosuhteita käyttäen. Käytin pari valoa ja no, kamerajalustaa meillä ei nyt ollut, niin mä joudun nyt taikomaan tästä tämmöisellä klämpillä itselleni virityksen. Ja se oli niin hirveän näköinen se viritys, että lienee vaan parempi, ettei edes tiedä, miltä se näytti, koska Ville ainakin olisi varmasti aivan kauhuissaan. Mutta videosta tuli ihan kiva. Oli kiva istua alas ja höpötellä niitä näitä. Mutta nyt mulla on ihan sairaan semmoinen hyvä fiilis, semmoinen motivoitunut fiilis siitä, että tästä vuodesta tulee kiva, niin kuin videoiden osalta. Mä malta odottaa, että mä pääsen toteuttamaan. Mulla on päässä jo muutamia hauskoja edet, mitä mä oon heitellyt ilmoille ja ollaan Villen kanssa niistä juteltu. Ja tykkäättekö te muuten diskovalosta, minkä mä haasen siihen. Mä tilasin joskus Wishistä tämmöisen, mikä laitetaan suoraan töpseliin kiinni. Siihen saa ihan normilampun. Ja sit mä tilasin tämmösen, joka pyörii. Tää on tämmönen vähän Slim Mill Edition, kun sillä on tämmösiä lamppuja. Terveisiä vaan Slimmille. Mut mä nyt laitoin sen tohon. Niin Ville sit saa yllättyä, kun se näkee. Se ei varmaan osaa odottaa tätä. Se ei oo siis tänään täällä. Tänään on ensimmäinen päivä tammikuuta 2018. Ja kattokaa tätä pommia, mikä mulla on täällä taustalla. Tää on mun työpiste tällä hetkellä. Mä oon tuonut tänne nyt himasta paljon tavaraa. Mulla on makkarissa ylimääräiseksi jäänyt TV, mitä mä oletin, että mä katsoisin paljon enemmän sängyssä, mutta en mä kyllä katso, mä katson Netflixit aina sohvalla. Joten mä toin sen nyt tänne, niin sillä pystyy tekemään vähän pelivideoita. Tarkoitus on alkaa tekemään täällä PSVR-videoita, eli virtual reality. Mulla on siis pleikkari semmonen VR-lasisetti, mutta mä en aio nyt himas alkaa käyttää sitä, tai ainakaan tekee sillä videoita. Mä oon sillä pari tehnyt, mut Pablo-koira vähän hämääntyy kaikesta ylimääräisestä tommosesta, niin se, että se pyörisi jaloissa ja olisi huolissaan muusta kuin meikä huutaa joku kauhupelin puitteissa, niin se olisi tosi kiusallista, että ne videot epäonnistuisi sen takia. Plus, että meillä on täällä ihan sikana tila, niin miksipä ei. Tää tila kyllä kaikuu, joten mä ajattelin, että voitaisiin Villen kanssa laittaa nyt niin kuin tähän tammikuun ekalle viikolle semmoinen number one agenda, joka on niin kuin hankki matot, koska tää kaiku on tosi rasittava, te varmaan kuulette sen koko ajan. Tällä viikolla pitäisi myös tulla mun uusien äänieristeiden, eli tommosia tilasin lisää, 12 kappaletta, ne maksoi aika paljon, mutta se on sijoitus, jonka mä uskon kannattavan. Olisi tarkoitus vuorata kaikki nuo seinät sillä, ja sitten toi tausta pitäisi vielä jotenkin saada coolin näköiseksi kautta äänieristettyä, koska näissä nurkissa se kaiku on pahin, plus että jos tää on sitä varten, että tässä tehdään esimerkiksi podcasti, niin olisi kiva, että se ääni kuulostaisi hyvältä. Mä puhuin tämän vuoden ekalla videolla, eli sillä edellisellä videolla siitä, että mulla on paljon ohjelmaideoita tai sarjaideoita. Ja nyt mun pitäisi keksiä niille semmonen niin kuin jonkinlainen tavallaan ohjelmapaikkakartta. Eli jos kuvitellaan, että meillä on viikko, täällä on maanantai, tiistai, sitten on keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Ja nämä pitäisi jakaa näin. Mulla on nyt tällä hetkellä tilanne se, että mulla tulee podcastit. Se on niinku maanantaisin. Ja sit tiistaisin. Mä en kuitenkaan halua, että mulla tulee niinku 7 video viikossa, koska se olisi ensinnäkin tosi raskasta, ja sit jos mä vaikka jaksaisin pari viikkoa tehdä niin, niin sit jos mä yhtäkkiä lopettaisin sen, niin YouTube on siinä mielessä tosi perseestä, että se rankaisee sua siitä ihan oikeesti. Sä saat niinku kunnolla könnissä, ne vetää sua turpaa ja sun naamasta tulee verta joka paikka ja sä menetät kaikki sun rahat ja kaikki se työ menee hukkaan, minkä sä oot rakentanut sen 2 viikon ajan. Esimerkiksi joulukalenterit monilla kanavilla tulee paljon videoita. Ja sit jos tammikuussa on hiljasta, niin tavallaan sä saat oikeesti huolella turpiis siitä, että sä oot tehnyt niin hyvää duunia, että sä oot uploadannut aktiivisesti, sun videot on näkynyt kaikille sun tilaajille, mut sitten kun sä lopetat vaikka pariksi 3 viikkoa, niin sit sun kanava taas tapetaan ja siis sua rankaistaan siitä oikeesti. Ainakin siltä se tuntuu. Ei se välttämättä kaikille mene niin, mut hyvin usein se tuntuu menevän niin, että sua rankaistaan ja sit sun videot ei näy kellekään, se on tosi ärsyttävää. Joten mä en halua missään nimessä vahingossakaan uploadata liikaa. Ja tällä hetkellähän mun niin kuin uploadausrytmi on ollut hyvin sekalainen. Ei ole ollut mitään aikatauluja. Niin jos maanantaisin nyt tulee podcastit, ne on aina tullut maanantaisin, niin mun keskiviikkoisin sitten niin kuin KE2. Eli keskiviikon selitykset. Se on omistettu sille. Ja mä oon yrittänyt pistää silleen, että viikonloppuisen lauantai-sunnuntai olisi se väli, kun tulee testissä videot. Mutta mun pitäisi päättää niille varmaan joku päivä, koska YouTube suosii sitä, että sulla on tiettyjä juttuja, tulee tiettyihin päiviin, tiettyihin aikoihin. Esimerkiksi podcasti tulee aina maanantaisin 6 aamulla, ja se on, mä oon huomannut sen, että se vaikuttaa tosi paljon, kun julkaiset ne aina samaan aikaan. Ja sitten taas testissä videoita mä oon julkaissut vähän silloin sun tällöin, niin mä ajattelin, että olisiko se lauantai vai sunnuntai. Mä veikkasin, että sunnuntai voisi olla semmoinen kiva päivä, niin kuin testissä. Sitten mulla olisi niin kuin tää periaatteessa slotteja vapaana, tiistai, torstai, perjantai, lauantai. Moni sanoi, että älä uploadaa peräkkäisinä päivinä, se on huono juttu,
Mutta sitten taas täytyy muistaa, että podcastia katsoo ehkä hyvin erilaiset ihmiset, jotka haluaisi nähdä tiistaina jotain ihan muuta. Mutta mä mielelläni silti pidän ton päivän tosi tyhjänä. Ja sitäkin on tutkittu, että mikä päivä olisi huonoin päivä uploadaa video. Ja mä oon monesti niinku niitä lueskellut ja seuraillut, mutta mä en ole koskaan jaksanut välittää siitä. Eli mulla on sinänsä ihan sama, tulisiko tässä periaatteessa kolmena päivänä putkeen video. Mutta pitää ottaa huomioon, että näin aina täyty. Eli joka maanantai ei välttämättä tule podcastia, joka keskiviikko ei välttämättä tule keskiviikon selityksiä, koska tosiaan no, keskiviikon selityksiä ei ole nyt tullut ikuisuuksiin muutenkaan. Mutta ne on vaan semmosia niinku about-arvioita siitä, että mitä se voisi olla. Sitten mulla on niinku semmoinen ajatus, että mulla olisi perjantaina jotain hauskaa. Ja se meinaa semmosia videoita, missä hölmöillään, tehdään jotain hauskaa. Hyvänä esimerkkinä nyt, okei, tää on nyt siis viime vuodelta mä tein esimerkiksi Marabou-suklaatalon jutun. Se on semmoista hauskaa sisältöä. Tai se, kun mä tein Tuomon kanssa, että me yhdisteltiin kolme eri hampurilaista, ja sitten ne oli, miten oli, niin se on tullut perjantaina. Ja musta tuntuu, että se on just hyvä ajatella se vähän silleen, että okei, viikonloppu tulee nyt, niin ihmiset ehkä haluaa katsoa semmoista hauskaa sisältöä. Jos tää olisi semmoinen jatkuva uploadas tahti, meillä olisi aina yksi päivä väliin, paitsi maanantai- ja sunnuntain välissä. Mutta se on niinku oikeasti ihan hyvä, koska podcast tavoittaa selkeästi tietynlaisen porukan, ja kaikki ei kiinnosta katsoa sitä just maanantaina. Tai ne ei ehi, tai ne ei jaksa, tai syitä voi olla moni. Ja mä oon miettinyt, että tiistai, torstai, lauantai. Torstai voisi olla semmoinen, niin kuin, jos nyt sattuu tekemään ruokavideoita, koska mä silloin tällöin tykkään semmosikin tehdä, jos se olisi vaikka. Ja mä oon miettinyt semmoista, että jos mä tekisin tänne kanavalle semmoisen, että olisi niin kuin yksi levy, yksi keittolevy ja yksi kattila. Se tekisi semmoisen, niin kuin, en nyt tiedä sarjan, mutta semmoiset, että alkaisi tekemään aina väliin semmoisia, että yhden kattilallisen ruoka-annos tai yhden kattilan ruoka-annos tai jotain vastaavaa, koska mä oon nähnyt netissä paljon semmosia giffejä ja semmosia niinku sivustoja, missä niinku jaetaan reseptejä, jotka on helppo tehdä, kun vaan tarvii yhden kattilan, kaikki vaan sinne ja se on siinä. Niin torstai voisi olla ruokavideo ja silloin voisi olla jotain yksittäisiä ruoanlaittojuttuja tai sitten just noita one pot food hommia. Sitten meillä on tiistai, lauantai ja vapaat. Ja sitten niinku tää voisi olla semmonen mun näköinen julkaisutahti. Eli maanantaisin podcast, tiistai tyhjä, tai hei, itse asiassa. Tämä on siis vaihe mietiskely, tämä ei todellakaan tarvitse tarkoittaa mitään. Mutta musta olisi kiva luoda itselle jotain semmoisia tiettyjä päiviä, milloin mä uploadaan tiettyjä juttuja. Maanantaisin podcast, tiistaisin, siinä olisi tilaa vaikka vlogille, My Day-vlogille, arkiselle vlogille, tällaiselle vlogille. Keskiviikko selitykset, torstai, ruoanlaittovideo, tai vaikka vlog. Perjantain joku hauska erilainen video, olisi joku tyhmä haaste tai jotain muuta vastaavaa. Lauantaina vlog, sunnuntaina olisi testissä video. Jotain tämmöistä mä oon siis kelannut ja ihan niinku kokeilumielessä. Tää nyt on semmos niinku jo aika niinku totista ja tryhard tubettamista, mistä moni teistäkin voi miettiä, että ei saakeli, että älä tee noin, että se pilaa sun kanavan. Me ollaan tykätty siitä, että sä teet just silloin, kun susta tuntuu siltä. Ja ei hätää. Tää ei ole nyt semmoinen, mitä mä orjallisesti tuun noudattaa, mutta nämä on vaan semmoisia asioita, mitä mä pyöritän mun päässäni aina silloin tällöin. Että pitäisi varmaan kehitellä, että olisi joku tommonen. Niin sit tietysti, että milloin niitä uppaisi. Koska mä hyvin usein mietin sitä, kun mä teen joku video, mä mietin, että mikä olisi kiva päivä upata tää. Että milloinkohan ihmiset haluaisi katsoa jotain tämän tyylistä. Ja mä en siis mieti suoraan niitä näyttökertoja, vaan mä mietin ylipäätään sitä, että YouTubessa kaikki videot ei vaan valitettavasti tuu teille tilaajille, vaikka te kuinka haluisitte, niin myös yrittää vähän sitä kautta pohtia sitä hommeli. Mutta tämä voisi olla semmoinen julkaisutahti 2018. Ehkä mä kokeilen sitä. Ehkä te näette tämän blogin tiistaina. En mä tiedä. Tai sitten torstaina. Tiistai-torstai. Jompikumpi. Tämmöisiä ajatuksia mun pää on täynnä. Siis silloin, kun mä mietiskelen tämmöisiä juttuja. Ja mä yleensä en päästä niitä ilmoille, mutta mä nyt on mielelläni täysin avoin teidän kanssa näistä jutuista, että tiedätte, missä mennään. Koska mä ajattelin, että ehkä tää jotain kiinnostaa, että miten tää niinku taustalla tapahtuva ajatteluprosessi ja ynnä muu menee. Siis kelatkaa, mäkin mietin joskus jotain asioita. Ainakin kovasti yritän. Mutta tosiaan, täällä pöydällä on myös paljon semmoista tavaraa, mistä tulee myös videota. Ja ne varmaan just mahtuisi sinne, kuulkaa sinne perjantain jotain hauskaa osioon. Tai ehkä lauantaille, en mä tiedä. No, ei nyt ruveta orjallisesti noudattamaan noita. Mä nyt viritin sen taulun tuohon, toivottavasti se ei tipu. Nyt mä lähden himaan. Mä sain uploadattua. Täällä on muuten sika hyvä netti, paljon nopeampi kuin himaassa. Täällä on 10 megan, joka toimii. Siis 10 megan upload, joka toimii 10 megasesti. Mulla on himassa kans 100/10 netti, niin kuin täälläkin, mutta se maksaa siellä parikymppiä enemmän kuussa, se toimii paljon huonommin. Siellä on vanhat kuparilangat, tää tulee kuulkaas kunnon kaapeliviritykset, kun täällä on DNA-netti, niin täällä on ihana uploadata videota, ja täällä on varmasti myös mahtava striimata. Se on kans jotain semmoista, mitä mä odotan innolla. Ja me pitäisi ehkä Villen kanssa
kuulkaas, pitää joku tuparistriimi täältä. Ihan vaan semmoiset tuparit, että meillä on tässä niin toimiston avajaiset. Täytyykin kysyä itse asiassa Villeltä nyt. Olisi Ville maanantai palaveri siellä diskovalojen alla. Me ollaan täällä varsin villeissä tunneilla. Kyllä. Tää on kyllä tärkeä, että meillä on täällä tämmöinen. Mä toin sen kotoa, kun mä ajattelin, että siellä voisi olla kiinni. Joo, mutta... Hei. Ja siis tommoinen kiva tunnelma valaita. Kyllä. Meidän ensimmäinen palaveri. Mulla on sulle ehdotus. Kerro. Tiedätkö, mitä meidän pitäisi tehdä? No. Tupari striimi täältä toimistosta. Aika hyvä muuten. Kahdestaan, tai sitten pyydetään jotain kavereita tänne, mutta silleen, kun ei nyt ihmisiä voida tänne kutsua, mutta... Erittäin hyvä idea. Jotain ohjelmaa siihen. Mm. Jotain arvontoja ja emme tiedä jotain. Joo, itse asiassa mulla olisi tuolla pari juttua, mitä pystyisi arpomaan. Mullakin varmasti löytyy kyllä energiajuomia ja karkkia ja tuommoista. Joo, mulla on tuolla pari lippistä ja... Mikä löytyisi? Lähdetäänkö me suunnittelemaan tämmöistä? Kyllä. Eiköhän oteta tämän päivän agendaksi. Ja muita varmaan muitakin juttuja, että voitaisiin vähän pohtia. Mattojuttu. Tarvitsemme mattoja. Mä eilen kuvasin täällä ja mä tähänkin sen sanoin, että we need matto. Joo, no ei sitä siis, kun mä puhelimella katsoin sen videon, niin ei sitä siitä huomannut. Mutta tänään ehkä tai huomenna tulee ne verhotkin tuohon, niin se kyllä varmasti eliminoi paljon. Ja, mutta kyllä ne matot on huomattava siis. Joo. Ei siinä, ei mulla muuta. Tämän päivän palaveri eskaloitu. Ja mä kävin hakemassa matto. Näitä mattoja me kaivataan hirveästi ja oli just torissa 10 €. Mun mielestä se ei ole todellakaan paha tästä. Näyttää ihan siistiltä, ei ole mitään koiran karvoja kauheasti eikä mitään muutakaan pölyä ja viekkaa. 10 €. Ikean perusmatto. Vähän sen kerran imurois läpi, niin täällä on ihan sikana muuten karvoa. On siinä kyllä muuten vähän jotain pientä. Ei kauheeta. Ei. Se oli, en kato. Mitä toi on jotain hilsettä? Kato toi, täällä on oikein pöllyä tommoista. Tosiaan me ollaan siis hamstrattu tänne toimistolle kaikenlaista. Yritetty etsiä mahdollisimman halvalla. Siis matot maksaa ihan älyttömän paljon, jonka takia yritetään myös niitäkin vähän kärkkyä. Ja torissa on paljon kyllä semmoista höttöä, mutta tää oli mun mielestä ihan hyvä löytö. Ja semi lähellä kävin hakemassa just 10 € tästä. Normihintahan täällä on joku 60 € vissiin Ikeas. Okei, okay, käytöi... Paljon, eikä nyt. No muutenhan me oltaisiin ostettu näitä varmaan. Niin. Uutena. No mut useampia kymppejä, ehkä 30 niin. No okei, okay. Mut jos näitä nyt sais vielä ainakin yhden tai kaksi tänne, niin varmaan tekisi aika paljon tälle tilalle. Nyt kyllä imuroidaan se puhtaaksi. Joo, voi hyvää päivää. Siis oikeesti kaikki tämmönen niinku tehkö matot. Ja ehkä sohvakin on vähän älyä. Niin on. Ottaa niinku torista. Joo, en mä kyllä kotiin ottais. Joo, en mä kotiin, mutta täällä nää menee kyllä. Kyllä nää menee. Nää on kuitenkin tiettyä tarkoitusta varten hankittu. Joo, joo. Jos teillä on ylimääräisenä jostain syystä tämmöstä mahdollisimman korkeakarvasta mattoa, mikä olisi ihan hirveässä kunnossa, niin please, kertokaa meille. Me mielellämme haemme ne, ostamme ne. Meille on jo siis ystävällisesti me ollaan saatu hakea tommoset TV-tasot ja me ollaan haettu nyt tää ja... Moni on laittanut erilaiset viestiä, että voisi tulla ostamaan, mutta mahdollisimman halvalla yritetään tietenkin itse päästä tässä hommassa, koska tämä ei ole meidän koti ja nämä on kaikki pois meidän muista hommista nämä kulut, mutta tämä ei ollut huono hintainen. Nyt imuroidaan ja katsotaan, siitä saataisiin siisti. Mut hei, mä lopetan tämän vlogin tähän. Meille tulee tänne nyt vuokralaisehdokkaita käymään tänään, mutta no sit semmosia asioita, jos ne toteutuu, niin puhutaan niistä myöhemmin lisää. Eli niin kuin aikaisemmin mainittu, niin ei varmaan kahdestaan tänne jäädä, koska täällä tätä lääniä on. Niin yritetään vuokrata täällä tavallaan semmosia pöytäpaikkoja muillekin tyypeille. Mites ne pöytäpaikat, tää Eetu on vähän läpi? Mä puhuin tässä jo aikaisemmin, tää on ihan pommi. Tää on ihan pommi. Mä siivon sen jossain välissä. Sä tarvit kyllä jonkun jonkun semmosen kunnon hylly, mihin sais noita. Joo, tarkoitus olisi täyttää toi ja heittää. Tässä on paljon krääsää, mikä menee myös roskiin, mutta siis mä oon vaan tuonut näissä näitä, mitä mä oon saanut. Niin. Mut hei, nää on poissa kokoa sun silmistä. Niin. Nää on samat roskat olis sun himassa. Ei tää, ahdistunut. No tää pahvilaatikko joo, siellä on tämmösiä just himassa aika paljon. Näistä pitäis, mut siis tämmöset pitää saada hienosti johonkin hyllyyn kuule. Joo, no joo. Hyviä proppeja. On, no kuule. Kyllä me näillä juttuja keksitään. Eipä ylipäätään niin kuin just se, että vähän niin kuin kaipaisi jotain julistetta sun muuta. Joo, pitää keksiä.
kun löydetään ilmaiseksi jostain. Niin, just. Itsehän ei osteta sellaista. Joo, ei. Alright, kiitos kun katsotte tämän videon. Nähdään taas piakkoin. Toivottavasti tämä avasi teille vähän sitä, että miten esimerkiksi mä oon nyt yrittänyt suunnitella tälle vuodelle juttuja, kuten tästä näkyy. Ei kai siinä. Nähdään ensi videossa, tyypit. Moi.